Meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on Joonaksen joulukuvlogsmas 4/31. Näin on. Paprikapannu pitäisi tulla tänään ja paprikapannulla on 2 tehtävää. Auttamuoto on 6 kynttilä kanssa ja sitten asenna toi taulu tuohon seinälle. Joo. Näin on. Mä en tajua, miksi mä en voi joka päivä mennä kävelylle. Tekis mulle ihan hyvää, mut vois ensi on ehkä mennäkin joka päivä kävelylle. Mitä ootte mieltä? Jos 2 kuukautta tekis niin, että joka päivä kävelylle. Aina iltalenkille ja joo. Ainakin paprikaa kysyä yhtä juttua, mitä keikalla tapahtui, niin täytyykin kysyä yhtä juttua, kun se on tullut tänne, niin täytyy kysyä, että miksi sinä en. Tossa. Joo. Joo, mä ehkä teen ensi viikoksi jo valmiiksi noita sunnuntaihepettelyjuttuja, että saadaan sarja purkkiin. Näin on. Illalla neljä lisää jaksoa kuvata. Tai sitten jolle sitten tuu niin, että niin, mistä sinä voi tietää. Jolle sinne kuvata jo heti näiden muiden maratonin jälkeen. Voisi joka päivä ehkä kuvata 200 päivän putki, niin kuin 4 jaksoa putkee. Että saadaan äkkiä valmiiksi. Joo, tehdään nyt niin, että en tänään, huomen, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Kuvataan 2 viikkoa putkeen 4 jaksoa, niin on 200 päivän. Mulla ei putkeen koskaan, mun pitää saada sen valmiiksi.
ennen vuosi vaihtuessa, niin joka päivä 4 jaksoa. Joo. Ja se runti, näin 4 jaksoa maratonin joka päivä, se kestää joku 2-3 viikkoa. Et, joo. Joo, mä tein jo tonne länne vlogikanavalle joulukalenterinkin. Se tulee taas kello 18. Joo. Näin on. Miettikö, tämä on vuoden viimeinen maratoni. Sitten kun on 2023, niin ei tule ollenkaan enää maratoneja. 2022 oli maratonikausi, tai maratonivuosi. Mutta sitten kun vaihtuu toi niin vuosi, niin ei tule enää maratoneja. Ehkä paitsi jotain kirjoja saattaa vielä tulla. Jotain kirjan maratoni, se ehkä saattaa tulla, mutta se on ainut maratoni, mitä mä aion tehdä, mutta sen jälkeen ei tule enää mitään. Ehkä tulee kirjan maratoneja, jos mä rupeenkin tykkäämään niin kirjoja, niin. Niin. Mistä sinä voit tietää? Minä. Niin. Mä olen lukenut Pate Mustajärvi Ikurista kirja Ville Nurminen ja melkein Titanic. Niin mulla on puhuttu Titanic, Tsiikki, Musta Lammas, Pate Mustajärvi, Matkani Varrella tai Varrella ja Tohtori Mustajärvi lukematta. Eli mulla puuttuu Titanic, Pate Mustajärvi Matkani Varrella, Tohtori Mustajärvi ja Tsiikki Musta Lammas. Joo. Mut joo. Tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tilatkaa kanava. Joulupukki, joulupukki, voita portaa vannukki. Eikä takkaa paina selkää, käypä tänne emme pelkää. Onko meille vanha tuttu, kukkalakkiin kalvanuttu. Täällä on myöskin kiltti lapsen, kirta silmällä silta lapsen. Joulupukki, joulupukki, valko partaa vannukki. Mitä iltaa joukosemme, täällä meitä viomotamme. Tervetullut meille aina, käypä tänne puuta paina. Tai jos leikkiin tahto tulla, kahta hauska pappa tulla. Terve teille, kiitos, kiitos, kiltin lapsen, kiitos silmäksin lapsen. Terve teille, pienokaisen, leikkiväisen, laulavaisen. Koska tää ois niitä hetkiä, vaan on vielä pitkä retki. Kuusi luota, kuusi luokseen, mulla on matka suhteen luokseen. Joulupukki, joulupukki, valko partaa vannukki. Vielä pieni hetki, vaikka onkin pitä retki. Tässä tuomme sulle vie. Kiltit lapset, kirkas silmät, silkohapset. Täs on teille muistiaiset, pitkä tiesi. Kulkea kuin aivomiesi. Oi loukki, ystävämme joulupukki. Kiitos vaan nyt, kiltit lapset, kirkas silmät, silkohapset. Täs on teille muistiaiset, pienet joulupukkiaiset. Heitä takkaa, aina selkää.
kiitos sulle, oi mukki, ystävämme joulutki. Kiitos kun päästään ensi joulu, tervetuloa meidän kouluun. Hyvää joulua toivotaan Jon ja Loks, joulupettäjään. 2022, teille kaikille hyvää joulua, jee! Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta teille kaikille.